Hei, mulle on tärkeintä politiikassa se, että ajetaan kaikkien asioita oikeudenmukaisesti ja rehellisesti ja tehdään parhaansa. Se, että pyritään ottaa huomioon kaikki asiat eikä keskitytä johonkin tiettyyn asiaan eikä puhuta sellaisia ympäripyöräyksiä, vaan otetaan kantaa ihan niin kuin sitten yksityiskohtaisestikin, eikä sillain populistisesti, että sanotaan vaan, että hoidetaan vanhuksia tai lisää poliiseja, vaan että mistä ne rahat saadaan ja miten se hoidetaan konkreettisesti. Niin jos mä lähtisin tai pääsisin politiikkaan mukaan, niin mä haluaisin olla sellainen, joka puhuisi asioista niin kuin konkreettisesti, että miten ne asiat sitten hoidetaan. Ja oikea arvopohja on mulle tärkeä. Mun mielestä se on tärkeä juttu. Ja se, että pystyy myös olemaan esimerkkinä ja esiintymään omana itsenään, niin se on musta, poliitikkoja on paljon, jotka jotenkin niin kuin heittäytyy sellaiseen poliitikon rooliin. Musta olisi hienoa, jos poliitikot pystyisivät enemmän niin kuin itsenään olemaan esillä. Se antaa mun mielestä sellaisen avoimemman ja rehellisemmän kuvan ja on enemmän niin kuin totuudenmukaista.